Nyt näistä aiheista tarkemmin. Jessoilan, Nuosjärven ja monen muun pienen Prääsän piiriin kuuluvan kylän asukkaat saavat nyt matkustaa kotikylästään piirin keskusasutukseen Prääsään vaihtamatta busseja. Kello on 9.25. Uusi kaunis pikkubussi saapuu Prääsän asemalle aikataulunsa mukaan. Linja-auto numero 609 on kulkenut Petroskoista Prääsään, Jessolan, Nuosjärven ja monen muun Prääsän piiriin kuuluvan pienen kylän kautta. Prääsä on piirin keskustaajama. Täällä on sairaala, piirin hallinto, virastoja ja palveluita. Kylän asukkaiden sanojen mukaan bussit kulkivat samaa reittiä viimeksi 80-luvulla. Minä mustan prontsa, minä olin pieni lapsi. Minun vahnemminkin, muamo, tuotto, minun äidimu, Petroisko, Prääsä, autobussa. Autobussa kävi meidän posiltaan, juuri päivä. Hundetsal aimu, sinne sit ilau, kodih. Tänäpä autobussu ei käy Prääsää. Monen vuoden aikana ihmiset joutuivat etsimään kyytiä naapureiden autoista tai tilaamaan takseja. Meillä pidäl autobus, kun pidäl ajeta Prääsää, pidäl bolnitsää, pidäl laukaa, pidäl kontoraa. Emme voi nikoi. Sitten voitamme kysymme, voitako ajeta, otatako meidu. Ja sanotaan, emme voi, me olemme ruodas kuistut olta. Itkin da dumaat, että pidävo nojärviä, kun on minun kaikki, eli tau sisäreitä, veljetä, pidäv ruodat ruodata, ei nikui ei sua kultu. Et mä pidäv dumaia, kun lähten, da konsul lähten. Autobusat meillä käytetään hyvin. No, me tulemme tänne Dietvova, Dietsolilaspä, pidä ajoa Prääsää, pidäli ottaa taksi, a si nenga ajo pidäli jengu androa. A si ken kuin ottaa? Yksi ottaa enemmän, toinen ottaa vähemmän. Nenga ainoas me ajelimme, ainoas pidä ketä tahto löydä. A me itse, masina eula, pensionera tulemme. Около его машину. Вот мукой этими. Nuosjärvi on ollut ilman säännöllistä bussiyhteyttä Prääsään vain pari vuotta. Ennen bussit pääsevät kylään Prääsästä Sortavalaan vievää A121 tietä pitkin. Kaksi vuotta sitten se suoristettiin. Meillä nyt tämä kylä jäi Bokkaci. Uusi dorogu строittiin. Autobusat kai mennään Siirici. Ei tulla, niin yksi autobus ei kävi kyllä. Sitten Vahnambil Rahvahil pitää tuona mennä 2 kilometriä Jallachin. Kun sinne pääset, mitä se autobus, kun rupeaa kävelemään Petroskoispäin, Essoilan, Kavotida, Nuosjärven, Prääsän, se ylen hyvä dielo on. Ihmiset olivat kääntyneet eri virastoihin monien vuosien aikana, mutta tuloksetta. Kun viime vuonna oli korjattu Nuosjärven Jessoilan autotie, tasavallan kassasta saatulla rahalla ostettiin pikkubusseja. Kuljetusyhtiöksi valittiin Karjal Aftatrans. Valitettavasti monet linja-autoreitit eivät kannata, paitsi kesäisin, kun matkustaa paljon mökkeläisiä. Olimme kuitenkin ottaneet huomioon kylän asukkaiden tarpeet ja päätimme tästä reitistä. Koi aikana linja-auto tulee kulkemaan reitillä vain kerran viikossa keskiviikkoisin. Aamulla Jessolasta Prääsään jää päivällä Prääsästä Jessoilaan. Mikäli reitti kannattaa, bussien määrä lisääntyy. Ei juvottu, votamo. Ja sanottiin, että rubiau se kävimme, olev ilin hide mielis, pidav, kaikille pidav. Se ilin suuri palku, eikä andav mašinas, kuda vedav meidän Prääsää. A autobusas on moni, no, ei moni suuri palku, voi aeda, voi kai lodita, mitä tahtot. Tämän lisäksi kohta bussin odottaminen Prääsässä tulee entistä mukavammaksi. Syyskuussa siellä avataan uusi linja-autoasema. Jevgenia Marionkina, Tatjana Leontjeva, Roman Ivanov, Viestit Karjala, Prääsän piiri.